No niin, herra Helkvist, muistanko oikein? Joo. Niin, sulla oli kanssa Polkinen kanssa vähän ongelmia. Joo, se on vähän lonkkio lähti, että mä ihan riskillä lähin, mutta se pitäisi kyllä pitää mukavaa pirskun taitoa. Laakirikki on varmaan ihan entiseksi. Se pääsee eläkkeelle. Mutta se mietin matkalla, että se mitä ei joko Bepanteenilla tai Voilestrapilla korjaa, niin matkapyöräilyssä, niin eihän sen sitten ole rikki oikeesti. Bepanteen olisi voinut ottaa tuohon kirskuiseen ja sitten Voilestrapilla olisi voinut tehdä varapolkina jostain puukapulasta. Aivan, mutta ei nyt tarvinnut kumpaakaan kokeilla. Ei mennyt hermo siihen puukakseen vielä. Tää on oikein komia oikeesti. Tätä oli sitten niinku puupolkimella maaliin. Joo, se oli ihan tyyli, mutta ei todellakin. Se ei vielä pudonnut tielle niinku sulla. Joo. Että. No, on tää komiata, kato nyt. Täällä on ihan hieno tää maarukka. Katsotaan nyt tätä maisemaa tämmöisessä valossa. Ei Mikko on Valtokaas maalissa. Tulitteko te eilen vai milloin vai? Sehän voi olla tänne puolella mitä 3,5 tuntia. Joo, taisi olla 3:30 Norjan paikallista aikaa. Vähän ennen. Onko teillä ollut kiva? On sitäkin ollut. Sitäkin? Hyvä. No se on onneksi ohi menevää, eikö? Miten ne sanoo? Ai se on Mikkokin on siellä. Oho, joo, itse maistunut. Joo. Kutsuttiin Mikko kahville. Joo, Ja nyt todettiin, että meillä ei ole sitä astia, missä keittää hänelle kahvia. Aivan. Mutta me selvitään tästä jotenkin. Kyllä. Toki meillä on vettä ja kahvettia tossa noin. Ja että me tästä saadaan suplittua varmaan siirreltyä. Ja jos sulla sattuu olemaan joku tiskumpi mukana, niin Ei oo, mulla ei mitään sellaista. Kyllä Ainoastaan yksi muovinen juomapullo ja ei oo kahvia eikä tykkää ollenkaan kahvimausta. Mielellään ei. Viime oli siitä hauska, että kun on ollut muuten viikko lämmintä ja myötätuulta, toki sateista, mutta oli yksi yö, missä pääsi sitten testaamaan kaikki vaatekappaleet, miten ne toimii samaan aikaan puettuna. Oli aika viileä yö tullut. Kuinka kylmää oli sitten? Oliko kuitenkaan pakkasta? Ei ollut pakkasta, joo. Joo. 2 asteen tuntumassa, mutta sitten kun tulee pohjoisesta, näin pohjoisessa, niin se on yleensä aika kylmä. Se on. Viilentävä vaikutus. Joo, tossa oli muutama sellainen vähän pidempi lasku. Mutta siis, Joo. no niin, no eiköhän pitkälti. Mä veikkaan, että pitkälti kaikki tuli tuolta Karasialta päin. Kyllä. Niin se on just lasku, minkä jälkeen laittaa se ampuma-alue, missä ei saa edes pysähtyä. Joo, just näin. Saati kuvata, että kun siinä oli aivan järkyttävää sade ja vastatuuli itsellä silloin torstaina ja näin, niin ne ei saanut edes pysähtyä syömään, kun meidän energiat loppua. Mulla oli vähän toisenlainen, kun rupes jokseenkin torkuttamaan siinä, niin. Ja olen mä kattonut navista, että missä kohtaa me oltiin, kun se alkoi ja muistin sen pituuden. Aina välillä vaan metehtykö, että riittääkö mulla toi niinku laskutaito tehdä tällaista niinku, ei nyt 1+1, mutta 180, hetkinen. Riittääkö nytkään? Ei mä muista mikä siinä oli mittarissa tarkalleen, että 5+7, että niinku tossa kohtaa tietää sopii. Siellä Matti saapuu oikeeseen maaliin. Hyvä, nyt löytyi oikea maalikyltti. Hyvä, kun sitä ei voi sanoa tuossa, että väärä kyltti. Joo. Niin. Hei, se on siinä. Onneksi olkoon. Kiitoksia. Se oli ihan hieno reissu. Kato, siellähän on vallan oikea eläinkin. Oo. Gulo. Tuo vähän toi mun ahmantassu jäänyt piiluun nyt tässä, kun teen tän uuden custom-bagin tuohon, niin se mitoitus on vähän isompi. Aikaisemmin se näkyy vähän paremmin. On se komea peli. Herra numero 6kin on päässyt omaan maaliinsa. Kyllä. Yksi lisää, joka on siellä poissa tieltä. Se on 10. kerta ensi vuonna sitten. Kyllä. Mitä sitten? Tämän vuoden perusteella niin pelottaa. No mitä kaikkea tänä vuonna kävi? Melko vähän, että huoltoon liittyy niin oikeastaan kaiken suurimmat haasteet siinä niin kuin kartan ja tiedoston puutteessa. Että,
niin varsinaisia pummeja tuli, niin itse asiassa kartoitetulla alueella niin käännyin vahingossa Utajärvelle enkä niin Nuojualle sinne Nuojoen voimalaitokselle. Muistin vain, että okei, radan jälkeen ja vasemmalle ja otin eka vasemmalle ja sitten kun voimalaitosta ei näkynyt, niin oli sillä, että nyt pitääpä tarkistaa ja takaisin. Se oli muutama kilometri, mitä ajoin siinä. Sitten Ranualla käännyin vahingossa oikealle, kun piti kääntyä vasemmalle. Muistin, että risteys on taajamassa. Sitten kun tuli taajama loppuun, että ei ollut Kemijärven kylttiä näkynyt, että mennään katsomaan missä se oli. Ja siinä ja sitten ensimmäinen semmoinen outo ongelma tuli samasta tai niin sen jälkeen sitten olin googlaillut Autin kaupan niin aukioloaikoja, että mitä mun täytyy Ranualta ostaa ja sitten oli, niin kuin, ei löydy mitään siitä ja sitten ehkä mä vaan muistan väärin, että siellä ei mitään kauppaa ole ja se oli tietysti Pirttikosken kauppa, joka on joen toisella puolella, mitä piti katsoa ja sitten mulla oli niin, että mulla oli käytännössä Sodankylän asti eväitä jäljellä sitten Ranualta lähdettäessä, kun mä siellä Autin kyläkartanossa niin otin hyvän aamiaisen vielä, niin sitten siinä ja sitten siinä oli tavallaan niin kuin huoltoasemahuoltoja, että mulla oli niin kuin ostettiin ja eväitä oli sitten puoliksi päivää ja tuonne Hettaan saapuessa että siinä niin Kalmakaltiolle, niin siinä oli yksinkertaisesti, niin kuin jokainen etäisyys oli 20 kilsaa pidempi kuin mä muistin. olin melkein 4 tuntia myöhemmin tuolla Hetassa, kun mä kuvittelin, niin sitten jos mä olisin niin alkanut jo siinä Pokantiellä tai niin kuin Lompolossa niin lätälään noiden venepuhdistustablettien kanssa, niin mulla olisi ollut sitten vettä tarpeeksi. Ruokaa riitti, mutta sitten mä olin niin siellä melkein jo Kalmakaltiossa, kun totesin, että tässä menee nyt tosi pitkään ennen kuin mä sitten suunnitellussa majoituksessa siinä laavulla. Totesin, että nyt on parempi vaan ottaa hotelli sitten sieltä Hetasta ja Kyllä. otin sitten. Aiot sä jäädä siihen laavulla, mikä on vähän joku 10, 15, 20 kilsaa ennen Hettaa joen kohdalla? Laavu. Joo, kyllä. Siihen mä oon ajatellut, että lähden siitä sitten aamulla ja käyn sitten aamiaisella Hetassa ja niin edelleen, mutta siinä oli sitten sillä lailla, että mä oon kuitenkin menossa sinne aamiaiselle ja multa on kaikki loppu. Ja sitten samaten sitä hotellilla asti. Siinä oli niinku semmoinen, että niinku ongelma ei sinänsä ollut, mutta se, että kun ei hahmottanut, että missä mennään kilometreissä ja ajassa, mitä tulee kulumaan, niin siinä tuli vähän niinku ongelmaa. Mutta sen jälkeen oli sitten 5 risteystä jäljellä viimeisellä 300 kilsalla, että niissä ei ollut mitään ongelmaa. Laakselvistä en ollut koskaan käynyt, enkä niin tänne koskaan ajanut, että niin tiesin vaan sitten, kun alkaa valoja näkyä ja se vuorenrinnan vasemmalla loppuu, niin se on ensimmäinen merkitsemätön risteys vasemmalle. Ja sitten kun siinä oli sikaani ja sitten sen jälkeen alkoi näkyä pyörän jälkeen, niin oli sillä, että no niin kyllä tämä on oikea tie. Että hienoa. Mutta mikä sulla oli, tai milloin sä tulit maaliin? Se oli 2.30 paikallista aikaa. Eli niin nyt aamuyöllä? Nyt aamuyöllä jo. Voin tuossa vieressä sitten sen jälkeen. Ja se, että niin kuin ensi vuonna ei voi henkisesti varautua siihen, että missä hotellissa nukkuu niin kuin etukäteen ollenkaan. Ja ei voi niin kuin henkisesti varautua, että mitä tietä otetaan. Lähdetään seuraavat maaliin. Kello soi. Joo. Seuraava tulee. Joo, mulla on sitten vielä vähän lisää kysymyksiä. Siellä on Linda. Löytääkö Linda maaliin? Voisi sanoa. Kohta selviää. Olen nähnyt jo maalin ainakin. Eli kun ensi kerralla on 10. kerta sulla, joo. Niin kuka päättää sulle ne ylimääräiset pisteet sitten? Mä oon alustavasti koittanut Samuli Mäkisen kanssa niin sopia siitä, että sen ne suunnittelisi ja saan siis tietää aina vasta seuraavalla rastilla sitten, mikä tämä piste on ja teen sille tämmöiset niin guidelineit siitä, että minkälaisia ne pitäisi olla. Ne ei ole vielä ihan lopulliset, mutta se, että yksittäisen välin pituus ei kasvaisi yli 20% ja kokonaismatka ei kasvaisi yli 200 kilometriä. Että tavallaan siinä haarukassa olisi. Mutta voisi tulla kuitenkin jopa lähes 200 kilsaa maksimissaan lisää matkaa. Se on ihan kohtuullinen haaste sitten voi olla se. Kyllä se tulee vähän lisää, mutta sitten se on sitten tämän pisteiden laatijan sillä myös ammattitaitoa, että se ei tee siitä liian haastavaa. Siis, ideana on, että siinä tulee siis semmoinen 5 kilsaa säteeltään oleva karttalappu, jossa on se piste, missä käydään, ja sitten paikkakunta ja kaupungin osa, missä tämä on. Et ei tarvitse muistaa jokaista Suomen kirkkosaartaa, että missä on juuri tämän näköinen paikka, vaan se, että siinä tulee paikkakunta ja karttapiste, missä käydään, ja sitten sen kautta pitää ajaa seuraavalle kontrollille.
Kyllä, ja tähän siis tosiaan muistutuksena, että kun ajaa 10 kertaa ruskaa, niin sen lisäksi, että ei saa käyttää kepsiä, oman sijaintinsa määrittämiseen, ei saa käyttää karttoja, ei mitään muistilistoja sun muuta, niin sitten 10 kerralla sulla annetaan sekä lähdössä että jokaisella kontrollilla vielä ylimääräinen piste, mitä sä et tiedä etukäteen, minkä kautta sun pitää ajaa seuraavalle pisteelle sitten. Varmistaakseen sen, että toi ei voi käydä ajamassa reittiä etukäteen ja niin kuin vaan muistelemassa sitä, että tuossa tulee jo niin monta lenkkiä, mitä pitää sitten niin kuin reitin suunnalla ajaa, että se on kartan muistamista ja yleistä karttaharjoittelua sitten siinä kohtaa. Ja jos Kyllä. se kuulostaa tosi vaikealta, niin se, että kun on ajanut jo 9 kertaa, niin aika hyvin muistaa nämä Suomen tiet. Kyllä. Sitten otetaan semmoinen hypoteettinen tilanne, että 2 tyyppiä tai useampi on ajamassa 10 kertaa yhtä aikaa. Niin tulevatko nämä lisäpisteet olemaan samoja heille kaikille? Ne tulee olemaan niin kuin, joukossa satunnaisia lisäpisteitä. Eli niin kuin, saavat eri, ja jos esimerkiksi katsotaan 20 ajaa parina, niin ne voivat saada eri pisteitä. Todennäköisesti saisivatkin eri pisteet joka kerta, mutta sitten toi saavat kuitenkin auttaa toisiaan esimerkiksi puhelimitse, että missä helvetissä minä olen tai niin kuin tämän tyyppisiä. Aivan, eli on täysin mahdollista, että kun 2 eri tyyppiä, jotka ajaa 10 kertaa, niin toiselle voi tulla niin kuin enemmän matkaa kuin toiselle siitä ilmastopisteestä. Jos tämä selvä. Kiitoksia. Pääsee läpi. Ja sitten se, että yllättävää, niin joku hetki sen jälkeen, niin maailman voikin olla ihan erilainen, että taas kulkee ja taas menee. Että vaikka niin kuin takamuski on ihan loppu, niin sieltä löytyy vielä muutama milli, minkä varassa pystyy istumaan satulassa ja taas etenee.